Joo, tuossa nyt yksi rivi noita loistevaloja vaihdettu pois. Eli tuossa niin kuin kolme aina tuossa rivissä, niin tämä keskimmäinen rivi on vaihdettu. Ja siinä on melkoinen ero kyllä tuossa valossa, kirkkaudessa. Pistääs tuosta nyt ensin. No tässä on tämä ylimääräinenkin. Se antaa tietysti lisää valoa, mutta siinä on nyt noi vanhat perinteiset loisteputket. Näissä on se ero, että nämä antaa niin kuin, näissä on tämä sivulle häikäisysuoja. Eli tämä on kohdentanut tuon valon aina alaspäin, mutta tuossa on muuten yksi putki vähän niin kuin loppumetreillä. Jää tuommoiseksi kerman näköiseksi. Sitten nämä heijastimet on, nämä kerää aina kaiken pöly. Tai siis tuota pölyn kuin mustan savun. Kaikkea, mitä tulee hitsatessa ja koekäyttäessä. Noin uudet, kun on umpinaiset, ne pysyy puhtaana, noin lamput. Putkien päälle esimerkiksi hän menee hirveästi. Nyt kun mä kattelin niitä, niin oli todella, vaikka niitä on silloin tällöin putsannut, niin ne oli ihan todella paksu kerros likaa päällä taas. No joo, huoltoystävällisemmät ja valoa tulee kyllä todella paljon. Niin katsotaan nyt tuo keskimmäinen rivi. Näkee tuon valon määrä ja nehän syttyy tietysti heti, kun noilla LED-putket niin on aivan eri tuo valon määrä nyt, kun se antaa sitä valoa ympäriinsä. Heijastuu hiukan katon kauttakin ja antaa niin kuin sivullekin enemmän valoa. Joo. Vanhat putket oli 36 wattia. Tähän ne oli. Ne oli 24 wattia, joo. Niin. Kyllähän ne sitten säästöä tuo siinä vähemmällä sähkönkulutuksella ja sitten tietysti se, että näitä ei tarvi, kun nämä antaa paljon enemmän tuota valoa, ei tarvitse kaikkia pitää edes päällä. Nytkin periaatteessa melkein riittää, kun pitää tuon keskirivin päällä, niin valaisee jo koko verstaan aika hyvin. Tuolla pärjää jo aika hyvin, mutta sitten jos tarvitaan tarkempaa lisää valoa, niin sitten siinä tulee jo todella paljon säästöä sitten, kun ei tarvitse kaikkia pitää päällä edes. Se on työpöydän päälläkin on uudet kans jo noin ledit, niin nekin antoi tosi paljon jo. Mutta tosiaan noin. Nämä on 30. No ihan verstaa, kun silloin rakennettiin, niin nämä valot tuli. Verstas valmistui 92 ja nämä valot tuli sitten sähköt tänne niin 93 kesällä. Niin on siitä saakka ollut nämä. Kolme riviä ja sitten tuossa työpöydän päällä oli yksi. Jälkeenpäin on sitten tullut. Kauas sitä nyt on. En muista, koska noita tuli sitten noita lisää. Niin kuin tässä on kaksi poikittain. Mutta nekin menee kyllä vaihtoon varmaan sitten jossain vaiheessa. Mutta nämä on nyt ne pullonkaulat, niin sanotusti nämä vanhat tässä, vanhimmat.
sitten hän ledi, kun se syttyy heti, on täyskirkkaus heti, joku vanha ledi tai vanha toi loisteputki, se lämpenee hitaasti. Tai kylmempi on sitä kauemmin kestää se valontulokin tai kirkkaa, että se on täydessä kirkkaudessa. Joo, kyllähän tämä kannattaa. Niin kyllä tässäkin nyt sitten on valo ihan toisella tavalla tässä auton kyljessäkin. Niin. Tässä yksittäisessä valaisimessa on ainoastaan putket ja sytyttimet vaihdettu ledille. Ne on ihan niin kirkkaat kuin noi. Nämä on vähän kalliimpia nämä. Nämä tässä näissä on, kun on vähän pidempiä ja noita lumeneitakin oli melkoisen paljon enemmän kuin niissä muissa. Joo. Niin tuossa noi lediputket on 24 wattia per putki, kun vanhassa on 36 wattia per putki. Et siitä voi sitten laskea. Kuinka paljon säästää, kun on 3, 6, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 14 kertaa 2 ja siitä niin sitten rupeaa laskeskelemaan. Niin. Joo, kyllähän tämä varmaan on kannattava. Aikansa menee ennen kuin noin kullat kuolettaa itsensä pois, mutta sehän tietysti, kun ei tarvitse tosiaan kaikkia polttaa samaan aikaan tai pitää päällä, kun niin siinä tulee jo paljon nopeammin se hinta kuoletettua pois. Ja tietysti kalliina nyt kun on pörssisähkö, niin kalliina päivinä kuoleentuu nopeammin, kun säästetään enemmän kuin joo. No, ei sitä kannata ruveta puljailemaan, että kuinka paljon, mutta näin niin kuin yleisesti ajatellen, niin kyllä. Ja se kaupan päälle tulee paljon enemmän valoakin vielä. Niin. Joo, semmoset.